Tiedätkö mikä ongelma on videotuotantoalalla vuonna 2025? Adobe ei pysty korvaamaan. Se on yritysstandardi. Mie ei löydä töitä, jos en käytä Adobea. Kyllä mä sen ymmärrän. Adobe on ollut monta kymmentä vuotta maailmanmarkkinoilla, josta sitten on syntynyt yrityksille se heidän oma standardi, mitä he käyttävät heidän videotuotannossaan. Mutta mie sanoo sulle suoraan, Adobe ei ole välttämättömyys. Sen pystyy korvaamaan ihan huolella semmoselle tekijälle, joka käyttää esimerkiksi Final Cutia, CapCutia tai DaVinci Resolve. Minä on niin paljon ilmoituksia nähnyt ihmisiltä, sisällöntuottajilta, yrityksiltä, että heidän projektivat vaativat Adoben tuotteiden käyttöä. Mutta ajatellaan tämänkin järjellä. Sä etit videotuotannon tekijää, päiviä, viikkoja, kuukausia. Suomessa ja maailmassa varsinkin on tosi monta tämän alan osaajaa, mutta vaatimuksena on se Adobe. Varsinkin DaVinci Resolve näin vuonna 2025 on mahdollistanut juurikin se, että pystyy tekemään tosi ammatillista videotuotantoa yhdellä softalla. Ja tekee melkeinpä samaa jälkeä kuin Adoben tuotteella. Mutta tiedätkö mikä on todellinen ongelma? Kuinka henkisesti sä oot juurtunut tänne korvien väliin Adoben ekosysteemistä, kuin se, että sä voisit löytää aivan samanlaisen osaajan, joka käyttää muuta softaa.